Okei. Okay. Eli voi aloittaa suoraan. Mä en ikinä tehnyt mitään juontaa. Niin meillä on haastattelussa ensimmäisenä itse oikeutetusti Tsyne eli Konsta. Joo, terve. No niin, eli Konsta on varmasti foorumeilta monelle tuttu, mutta aika harvoin ollaan miehestä kuultu live-haastatteluja. Eli nyt kysytään heti olennainen kysymys. Tsyne, miksi juuri sinä oot niin hyvä Omahassa? No en mä itse niin hirveän hyvänä siinä pidä. Joskus se käynyt tuuri, niillä on roolit kasattu. Eli sä oot ihan luckboxannut? Kyllä, juuri näin. Mites pidätkö ittees ennakkosuosikkina tän päivän turnaukseen, vai ketkä täällä on vielä suakin kovempia omppuharjoja? Mä en oo ikinä livenä edes päässyt rahoille, eli kyllä mä luulen, että täällä on paljon muokavampia harjoja. Okei, sit voitais kysyä tästä sun arkkivihollisesta Bomba Cloudista. Eli jos te pelaisitte huppia tällä Paten ja Durrin haasteen tekniikalla, eli 4 pöytää, 50 000 kättä, niin kumpi olisi voitolla 50 000 käden jälkeen? Mä luulen, että se voisi olla Bomba Cloudi, koska Bomba Cloudi on oikeasti todella hyvä pelaaja. Se ei osaa adjustaa yhtään shorttiin, eli se pelaa aivan liian löysää siellä. Eli onks Bomba Cloud vielä suakin kovempi lockbox? Näin voi sanoa, joo. Se on uskomattoman hyvä pelaaja, mutta se vaan pelaa ihan liian löysä. Okei. Tsyne, eli mitäs kaikkea sä pelaat nyt täällä SM-kisoissa ja mitkä on tavoitteet? Mä pelaan tän Omaha Eventin ja sitten sen 605 kortin Omahan. Siinä ne onkin. Eli Texasia mä en tuu koskemaan täällä, en ollenkaan. Se on siinä. Entä jos joku steikkaisi sut puoliksi Texuun, lähtisikö kuitenkaan? Siitä lähtisin ihan saman tien. Aivan saman tien. Okei, eli nyt formulaista, jos haluatte steikata Tsynen Texuun, niin 1 500 € actioniin myynnissä. Nyt vielä viimeinen kysymys. Jos sinä ja Juha Vilkki pelaisitte heads upia, niin kumpi voittaisi? Vilkki, aina Vilkki. Selvä, kiitos Tsyne. Kiitos.